Hei ja tervetuloa mukaan. Kuvitelkaava hetki sellaista vaellusreittiä, joka on niin paljon enemmän kuin vain joku polku vuorilla. Kyseessä on 8 vuoden intohimo-projekti, joka sitoo yhteen kokonaisia laaksoja, unohdettuja tarinoita ja, kyllä, jopa kokonaisen yhteisön tulevaisuuden. Tänään me sukelletaan Tour Valls de la Marinan maailmaan, pohjautuen kirjailija Joan Elies Andresin esitykseen tästä todella ainutlaatuisesta hankkeesta. No niin, lähdetään liikkeelle. No niin, kuinka pitkästä matkasta me tässä oikein puhutaan? No pituutta on vaikuttavat 128 kilometriä, eli tämä ei ole todellakaan mikään ihan tavallinen sunnuntaikävely, vaan ihan oikea seikkailu, joka vaatii kyllä sitoutumista. Mutta pelkkä numero ei kerro koko tarinaa, ei todellakaan. Tämän reitin todellinen sielu, se löytyy nimittäin aivan muualta. Ja tässä se on. Koko projektin sielu. Kirjailijan mukaan vuoria ei pidä nähdä minään erottavina muureina, vaan nimenomaan yhdistävinä käytävinä. Toisin sanoen, ne eivät ole esteitä, vaan siltoja. Ja just tämä ajatus on ollut se kantava voima koko reitin suunnittelussa. Sen tarkoitus on yhdistää paikkoja, ihmisiä ja tietysti niitä tarinoita. Eli nyt esittelyssä Tour Valls de la Marina. Se on omatoiminen 6 etappiin jaettu vaellus, joka yhdistää peräti 8 laaksoa Marina-altaan alueella. Mutta miten tällainen kokemus ylipäätään luodaan? No se ei todellakaan ole sattumaa, vaan ihan tarkkaan harkitun suunnittelun tulos. Tämä ei siis tosiaankaan ole vain joku polku vuoristossa. Tämä on 8 vuoden mittainen projekti, joka on syntynyt tosi syvästä yhteydestä tähän alueeseen. Ja vaikka inspiraatiota on haettu kuuluisista reitteistä, kuten vaikka Tour de Mont Blancista, niin tämä on silti jotain aivan täysin omaa. Se on sovitettu nimenomaan paikalliseen maisemaan ja kulttuuriin. Okei, siirrytäänpä sitten itse kokemuksen suunnitteluun. Eli miten ihmeessä joukosta vanhoja polkuja luodaan yhtenäinen ja merkityksellinen matka? No, kaiken takana on 4 nerokkaan yksinkertaista periaatetta. Ensinnäkin haluttiin käyttää niitä vanhoja polkuja, jotka olivat aikoinaan ihan oikeita elämänlankoja kylien välillä. Toiseksi jokainen etappi vie kulkijan suoraan kylän sydämeen aukiolle, ja tämä taas tukee paikallisia kahviloita ja majataloja. Kyseessä ei siis ole pelkkä luontokokemus, vaan samalla myös matka alueen rikkaaseen perintöön. Reitti on suunniteltu sopimaan sekä kokeneille polkujuoksijoille että vuoristovaeltajille. Keskimäärin yksi etappi on noin 21 kilometriä ja nousumetriä kertyy sellainen 1000, eli se on haastava, mutta ei todellakaan mahdoton. Ja lisäksi erillinen verkkosivusto tarjoaa logistista apua, kuten majoitus- ja kuljetuspalveluita, mikä tekee koko seikkailusta huomattavasti helpommin lähestyttävän. Okei. Nyt siirrytään fyysisestä reitistä sen henkeen, sillä mikä tekee maisemasta elävän? No, nehän on tarinat, legendat ja anekdootit, jotka ovat siirtyneet sukupolvelta toiselle. Tämä on se keskeinen kysymys. Kun sä vaellat näitä polkuja, et kulje vain maan päällä, vaan sä kuljet myös tarinoiden ja historian kerrosten läpi. Ja jotkut niistä tarinoista on, aika hyytäviä. Kuulostaako yhtään tutulta? Jokaisella kulttuurillahan on omat mörkönsä. Tämä on paikallinen loru, jota vanhemmat käyttivät pelotellakseen tuhmia lapsia kotiin, iltahämärässä. Ja se esittelee meille hahmon nimeltä Sagner. Mutta se, mikä tässä on todella mielenkiintoista, on se, miten tämä kansanperinne heijastaa paikallista elämää. Kirjailija korostaakin, kuinka tärkeää on elvyttää omia, nimenomaan paikallisiin maisemiin sijoittuvia tarinoita. Eli sen sijaan, että kertoisimme saduista jossain kaukaisissa metsissä, me voidaan kertoa tarinoita, jotka tapahtuvat juuri tässä, oliivilehtojen tai kivimuurien varjossa. Ja tässä on muuten aivan loistava esimerkki alueen yllättävistä yhteyksistä muuhun maailmaan. Eli paikalliset puhuvat mobilapuusta ja uskovat, että se on joku erityinen puulaji. Mutta todellisuudessa nimi on peräisen 1800-luvun puukaupasta Yhdysvaltojen kanssa. Puutavara laivattiin Mobilen satamasta Alabamasta ja nimi jäi elämään. Aivan uskomattomaa. Tämä anekdootti on aivan täydellinen esimerkki koko projektin ytimestä. Kirjailija tiesi, että kylien välillä oli täytynyt olla vanha yhteys. Kukaan ei kuitenkaan enää muistanut sitä. Mutta kysymällä sinnikkäästi vanhoilta metsästäjiltä hän lopulta löysi sen unohdetun polun ja nyt se on osa reittiä. Se on todella konkreettinen teko kulttuuriperinnön pelastamiseksi. Lopuksi on sanottava, että tämä reitti ei katso ainoastaan menneisyyteen. Se on myös todella voimakas kannanotto tulevaisuuden puolesta ja vastaus alueen polttaviin haasteisiin. Tässä on kirjailijan todella pysäyttävä vertaus. Alueella on koettu tuhoisia metsäpaloja, jotka ovat tuntuneet ihan katastrofilta. Mutta kuten hän sanoo, luonto toipuu kyllä tulesta. Se, mikä on todella peruuttamatonta, on betoni.
Se on spekulatiivinen rakentaminen, joka tuhoaa maiseman ikuisiksi ajoiksi. Tämä kiteyttää oikeastaan kaiken. Torvaldstella Marina ei siis ole mikään pelkkä vaellusreitti. Se on työkalu, jolla puolustetaan ja elvytetään tätä aluetta. Se on vetoomus uudenlaisen maaseudun mallin puolesta. Sellaisen, joka ei perustu tuhoamiseen, vaan sen vaalimiseen, mitä jo on, ja kestävän tulevaisuuden rakentamiseen sen päälle. Ja näihin sanoihin onkin hyvä päättää, reitit ja kirjat on tosi tärkeitä, mutta ihan lopulta kyse on siitä, miten me kaikki toimimme. Miten me varmistetaan, että nämä upeat maisemat ja niiden tarinat säilyvät myös tuleville sukupolville.